Luonnollisesti työllä ansaitaan rahaa ja taataan toimeentulo, mutta onko suomalaisille raha ainoa motiivi käydä töissä? Tätä asiaa kyseltiin laajassa arjen katsaustutkimuksessa. Yli puolet meistä suomalaisista pitää rahaa kaikkein tärkeimpänä syynä käydä töissä. Ja vain noin viidennes mainitsee tärkeimmäksi syyksi työn sisällön. Pohjois-Suomessa, maaseudulla, pienemmissä kunnissa rahan merkitys korostuu entisestään. Siellä jopa yli 80% kertoi pitävänsä sitä kaikkein tärkeimpänä syynä käydä töissä. Erityisesti nuorilla oli eri perusteet valita työnsä kuin vanhemmalla sukupolvella. Nuorilla korostui erityisesti tämä rahan merkitys. Työstä innostuneimpia oli yli 55 vuotta täyttäneet vastaajat. Ehkä voidaan pitää jopa vähän yllättävänä, mitä nuorempi vastaaja, sen vähemmän innostunut hän työstään tällä hetkellä on. Reilu neljännes suomalaisista lopettaisi työn tekemisen, jos se olisi taloudellisesti mahdollista, esimerkiksi saamalla lottovoiton tai ison perinnön. Summan pitäisi keskimäärin tämän tutkimuksen mukaan olla noin 1,5 miljoonaa euroa. Jos monet suomalaiset on valmiita lopettamaan työnteon 1,5 miljoonan saatuaan, niin ehkä se myöskin kuvaa sitä, että oikeasti ei ole käsitystä siitä, että kuinka paljon sen työuran aikana tulee ansaitsemaan ja mihin ne rahat oikein kuluu. Eli mikä olisi semmoinen riittävä summa, jolla ihan oikeasti voisi sen työnteon lopettaa ja silti pärjätä ihan hyvin. Entä millainen on arki vuonna 2050? Tähän nuorilla oli selkeä näkemys. Nuorten mielestä aika vähän tulee muuttumaan tulevaisuudessa tässä ihan perusarjessa. Että oletetaan, että maailma on aika lailla tällainen kuin nykyään. Kaikkein suurinta muutosta me suomalaiset ajatellaan tapahtuvan käteisen rahan käytössä. Se ajatellaan, että sitä ei juuri silloin enää lainkaan ole.